Ihana aurinko tuli, se lämmittää tätä vettä. Ei ole niin kylmä vesi. Testaavasti tuolla, ettei kaaduta tästä. Siellä on lumpeenlehtiä. Lumpeen kukka. On kauniita lumpeen kukkia. Maistoin huulillasi mansikkaa, se on mulle kuin samppaniaa. Siellä on kauniita lumpeenlehtiä, siellä on kukkia. Eli täällä jossakin on sammakon poikaset noi kutee ja täällä yleensä on sammakon poikaset kutemassa. Se on vähän harmi, kun mulla olisi semmosia kenkiä, että niitä pystyisi kuvaamaan. Tai mulla ei ole esimerkiksi sellaista isoa web-kameraa, mutta kyllä tää puhelimenkin kamera käy. Tyytyväinen siihen, mitä on. Siellä on sininen sudenkorento, voi ei. Siellä on oikeasti hieno sudenkorento. Sudenkorento etsii kumppania on päällekkäin. Täällä